niin, heipä hei vielä. Pitää sanoa, että perun puheeni. Joo, näin siinä kävi. Kyllä se nyt on sillä lailla, että huomenna savustan siikaa kumminkin. Vaikka sanoinkin eilen, että se on viikon viimeinen savustus, mutta se oli niin kylmää 2 päivänä, että siinä meni mieli niin maahan, vaikka kävin onneksi kaloja ostamassa ja kauppa kävi hyvin, mutta oli niin kylmä, että mä ajattelin, että mä en enää tuu tällä viikolla, että mä oon nyt paleltunut, vaan ei siinä auta. Kyllä se on vain sillä lailla, että mukava olla mukavien ihmisten kanssa tekemisissä ja tulla työmaalle savusteleen kalaa teille ja sillä viisi, että huomenna kumminkin aurinko paistaa ja pitäisi olla lämmintä ja kalaa on vähissä, ei varmaankaan mitään hirveitä määriä, mutta kumminkin, että on aamulla 8 ensimmäiset valmiina ja tervetuloa lauantai-aamuna savusia ostoon K Supermarket Kalajoki pihalle, niin siellä on savustusukko valmiina teitä odottamassa kullankeltaisten kalojen kanssa. Ei muuta kuin painahan peukkua ja tilaa kanava. Kiitoksia, moro!